Tämä video voisi kantaa nimeä Juhiksen minimönkkeriharrastus. Eli käydään tällä videolla vähän läpi, että minkä takia mulla on näitä minimönkkereitä näin paljon ja katsotaan, jos niitä löytyisi tuolta varaston perukolta vielä lisääkin. Olin siis keväällä armeijassa ja kaveri pisti viestin, että hei, hänellä olisi tällaisia minimönkkereitä, että osta pois, kun halvalla saat. Ja pidempään mun videot katsoneet tietää, että tulee ostettua yleensä vähän kaikennäköisiä menopelejä ja nämä mä ostin oikeastaan sen takia, että on ihan hauska rassata, mutta myös oikeastaan sen takia, että sitten pääsee noin nuoremmat serkukset ja sukulaiset näillä ajelemaan, mutta syystä tai toista tää kesä meni jotenkin niin kauhean vauhdilla, nyt alkaa pikkuhiljaa puissakin olla jo ruskaa ja syksy etenee kovaa kyytiä ja kohta päästäänkin kelkalla ajamaan, niin en tiedä mitä tässä kävi, mutta jotenkin vaan meni aika niin hurjan nopeeta, niin en kerinyt mönkkäreitä korjailemaan, niin se on kaikissa vähän jotain vikaa. Muistaakseni tässä oli toi starttinappi rikki tai jotain, että se täytyy starttaa suoraan solenoidista, ja tossa oli sit joku, että se ei lähde muutenkaan käyntiin, ja renkaat taisi olla puhki tossa sekä tässä, ja tuolla mustalla mä oon itseasiassa ajanut tossa kesällä jossakin välissä, mutta se ei enää starttaa, olisiko kaasarissa likaa tai jotain muuta. Eli aika lailla nämä on tämmösiä rotiskoja, mutta siis ihan hyviä aihioita. Pitäis pikkuhiljaa siirtää nämä tonne uudelle hallille, niin pääsis sitä syksyä ja talven aikaa pikkuhiljaa näitä rassailemaan, niin nämä on sitten ensi keväänä ja kesänä tip-top kunnossa noille nuoremmille niin kuin leikkikaluiksi. Näitä ei toistaiseksi ole tarkoitus myydä, mutta toisaalta, jos nämä nyt saa tai kun mä saan nämä siistiin kuntoon, niin kenties sitten täytyy vähän sitä myymistäkin alkaa harkitsemaan, että jos tällaisen vaikka sitten kaupaksi sais kenties. Mut nyt kun ollaan hetki ihmetelty tässä ulkosalla näitä romuja, niin käydään vilkaseen. Meinaan tuo hallin puolella pitäisi olla niin kuin varastossa vielä yksi. Käydään katsomassa. On päästy siis tänne konekatoksen puolelle ja tadaa! Täältä löytyykin vielä sitten yksi tämmönen minimönkkäri. Sinne mä oon väpännyt jossain kohin tommosen 125 kuutioisen moottori. Sille piti vähän tonne etuosaan tehdä tilaa, että se sinne mahtu. Tälläkään nyt ei ole tullut pitkä aika ajettua johtuen siitä, että kun tuo on toi isompi kaasari ja imukaula, niin sinne ei mahu enää se polttoainetankki paikalleen, niin siellä on vaan tommonen minitankki, mutta se on se ongelma, että kun sinne ei ole bensaanaa ollenkaan, niin sitä ei uskalla jättää täyteen, koska sit se voi valuttaa sen kaasarin kautta ulos ja se meneekin sitten rikki. Eli kyllä, mulla näitä minimönkkäreitä on aika hulppea määrä ja muistaakseni jossain on vielä yksi pieni raato, mutta se taitaa olla niin osissa, että siitä ei saada nyt video aikaiseksi. Eli mulla on niinku kolme tämmöstä, vai ei hetkonen, nyt menee laskut sekaisin. Mulla on siis neljä tämmöstä pyörillään olevaa pikkuvikasta. Tai no joo, tää itse asiassa ei ole vikainen, se toimii heti kun laittaa polttoainetankkiin vähän bensiiniä, mutta on se aika rujon näköne. Ja sitten mulla on noin kolme muuta, missä on enemmän tai vähemmän sitä laittamista. Että joo, kyllä, mulla näitä rotiskoja täällä nurkissa riittää.